Tervehdys taas itse kullakin pitkästä aikaa. Tänään olisi aiheena viimeiset päivät edessämme. Tämä on sellainen aihe, mikä mulla on pyörinyt tässä viimeisen kuukauden tai pari aina useampaan otteeseen mielessä. Ja, ja Mä olin tuossa yhdessä kokouksessa joku aika sitten ja, ja siellä se oikeastaan laskeutui mun sydämelle. Siellä oli kaksikin puhujaa, toinen antoi tämmöisen todistuksen luonteisen puheen ja toinen oli se niin sanottu pääpuhuja ja tota, siinä koin, että pyhä henki nosti, nosti pari aihetta esiin siinä. Toisaalta se oli se, että meidän tulee säilyttää todistus Kristuksesta. Kaiken tämän maailman pimeyden keskellä ja kaikkien vaikeuksien keskellä, niin me voidaan kerskata hänestä ja hän tulisi olla se majakka, josta Raamattu puhuu tässä pimenemässä maailmassa. Ja toinen tärkeä elementti silloin laskeutu sydämelle on se, että meidän tulee säilyttää suhde Jumalan kuntoon. Eli synti on semmoinen asia, joka vaanii tietysti meitä jokaista ja Jeesus sanoo silleen, että on mahdoton, että kiusaukset olisivat tulematta. Ja tämä on sellainen asia, että me kohdataan näitä enemmän tai vähemmän joka päivä ja ne tulee olemaan meidän osa siihen asti, kunnes aikanaan Jeesus tulee toisen kerran tai meidän elämä muuten loppuu täältä. Mutta aina kuoleman tai Jeesuksen tulemukseen asti, niin me joudutaan kohtaamaan näitä kiusauksia. Ja Jumalan työ meissä on, on sitä, että hän hyvin pitkälle niin kuin vapauttaa meitä synnistä ja rakentaa meitä Jumalan ihmisinä, Jumalan palvelijoina ja ennen muuta synnyttää rakkauden itseään kohtaan. Ja mä uskon, että viimeisinä päivinä, mä henkilökohtaisesti uskon, en nyt rupea ottamaan siihen kantaa, eletäänkö me jotain Matteus 24 lukua vielä, mutta joka tapauksessa tämä maailman meno vaikuttaa siltä, että me lähestytään noita päiviä. Ja uskon, että näinä päivinä niin korostuu meidän suhteen merkitys Jumalaan. Paitsi, että, että niin Raamattu sanoi, että nää, siellä on tietty joukko, joka tulee siitä suuresta ahdistuksesta, niin, niin, he on, tulee karitsan veren ja todistuksen sanansa kautta, niin tulee myös korostumaan se, että, että, tämä maailma joutuu semmoiseen tilaan ennen Jeesuksen tulemusta, kun oli Noan aikana. Eli ihmiset lähtökohtaisesti toimii väärin. Heidän oikeustajunsa ei enää perustu raamattuun. Heidän mielensä ja, ja äh, koko toimintansa on pahan vallassa. Ja niin kuin me kaikki tunnetaan raamatusta, niin Noan aikana kävi niin, että Jumala joutui tuhoamaan sen aikaisen maailman. Se oli, tapahtui silloin tulvan kautta ja veden kautta. Nyt raamattu sanoi, että nykyinen maailma aikaan talletettu tulelle. Tuli tulee tuhoamaan tavalla tai toisella tämän raamatun mukaan. Ja, ja, ja tämä on semmoinen, mikä meillä on edessä. Mutta ennen sitä, niin, niin Jeesus sanoi, että Teidät annetaan vaivaan ja, ja on monenlaisia koetuksia ja ahdistuksia tässä maailmassa. Itse asiassa Raamattu sanoo, että jos niitä päiviä oltaisiin lyhennetty, ei mikään liha pelastuisi. Ja tässä, tässä niin tota, tämänkaltaisessa aiheessa niin haluaisin tänään, tänään tätä aihetta tutkia. Jos me otetaan ensin Raamatusta kohta, Luukas 13 ja ä, 23 aina jakeeseen 30. Mä luen tämän raamatukohdan. Jos joku kysyy teiltä, Herra, onko niitä vähän, jotka pelastuvat? Niin hän sanoi heille, kilvoitelkaa päästäksen sisälle ahtaasta ovesta, sillä monen, sillä, anteeksi, sillä monen sanon minä teille, koetta monet koettavat, sanon minä teille, päästä sisälle, mutta eivät voi. Sen jälkeen, kun perheen Isäntä on noussut ja sulkenut oven, te rupeatte sanomaan ulkona ja kolkutatte ovea sanoen, Herra, avaa meille. Vastaa hän ja sanoo heil, teille, en minä tunne teitä enkä tiedä mistä te olette. Silloin te rupeatte sanomaan, mehän söimme ja joimme sinun seurassasi ja meidän kadullamme sinä opetit. Mutta hän on lausuva, minä sanon teille, en tiedä mistä te olette, menkää pois minun tyköni kaikki te vääryyden tekijät. Siellä on oleva itku ja hammasten kiristys, kun näette Abrahamin ja Iisakin ja Jaakobin ja kaikkien profeettaan olevan Jumalan valtakunnassa, mutta huomaatte itsenne heitetyksi ulos. Ja tulijoita saapuu idästä ja lännestä ja pohjoisesta ja etelästä, ja he ateuröitsevät Jumalan valtakunnassa. Ja katso, on viimeisiä, jotka tulevat ensimmäisiksi, ja on ensimmäisiä, jotka tulevat viimeiseksi. Tässä oli tämmöinen mielenkiintoinen kohta. Jeesus sanoo täällä jakeessa 24. Sillä monet, minä sanon teille, koettavat päästä sisälle, mutta eivät voi. Miten se on mahdollista, että on ihmisiä, jotka yrittää päästä taivasten valtakuntaan sisälle, mutta Jeesuksen mukaan he ei voi päästä sinne sisälle? Mä uskon, että siihen ei pohjimmiltaan ole kuin yksi syy. Ja itse asiassa tuo raamatun kohta tuo sen esiin kyllä. Tämä raamatun kappale, mikä me luettiin tässä. Ja se, minkä takia joku ei voi päästä sisälle taivasten valtakuntaan, on yksinkertaisesti synti. Sellainen synti, joka hallitsee ja vallitsee meidän elämässä ja jota Jeesuksen veri ei ole saanut puhdistaa. Se on asia, jossa me eletään ja jota me ei ole koskaan tuotu Jeesukselle. Jeesus joutuu silloin lausumaan, että mä en ole koskaan tuntenut teitä, te vääryyden tekijät, niin kuin me äsken luettiin. Me helposti uskovaisina ajatellaan, että kun me katsotaan seurakuntaa ja sitä joukkoa, mikä siellä on, niin meidän viesti on usein se, että kun me uskotaan Jeesukseen ja on tunnustettu syntimme, niin, niin, niin kaikki on hyvin. Ja se pitääkin paikkansa. Silloin kun me on tehty se sydämestä vilpittömin mielin ja tehty parannus kaikesta siitä, mikä me ymmärretään. Vähintäänkin tunnustettu ne synnit. Mutta asia ei ole silloin kunnossa, jos me kuitenkin eletään jossain synnissä. Samanaikaisesti. Ja nyt tämä ikävä kyllä, niin, niin ää, synti on aika pirullinen asia, jos sanotaan. Se on sellainen, joka voi hiipiä salakavallasti meidän elämään meillä voi olla kaikenlaisia tekosyitä tai selvityksiä, minkä takia me ei totella tätä raamatun sanaa. Voi olla, että se tuntuu sinusta vähäiseltä tai pieneltä, mutta tiedätkö, että kun raamattu sanoo, että vähäinen hapatus hapattaa koko taikinan. Tai jos me ollaan vähässä uskollisia, niin kuinka me ollaan sitten paljossa. Mä otan tästä muutamia esimerkkejä. Mä oon kuullut tilastoja, että jopa Jumalan valtakunnan palvelijat, saarnaajat tai muut seurakunnan työntekijät, niin huomattava osa katsoo pornoa salaan. Se on hirvittävän helppo tehdä tätä syntiä, koska sä voit tehdä sitä salassa kännykän tai tietokoneen kanssa jossain semmoisessa paikassa, missä kukaan muu ei näe sä ehkä ajattelet silleen, että tämä on pieni asia ja kun tunnustaa syntinsä Jumalalle, niin, niin kaikki on hyvin. Mutta ongelma on siinä, että jos me ei tehdä vilpittömästi parannusta, eikä kilvotella, eikä haluta laittaa tätä asiaa, tuoda Jeesuksen eteen niin, että hän vapauttaisi meidät siitä, niin se on pelottava asia sen suhteen, että mä en ainakaan uskalla enää sanoa, että kuinka meidän sielun käy silloin. Tai nykyään on vallalla monilla uskovaisilla semmoinen käsitys, että voi elää avoliitossa tai voi elää erilaisissa irtosuhteissa. Raamatun mukaan aviorikkoja tai huorin ei peri taivasten valtakuntaa. Ja me ei voida mitään sille, että tämä raamatun sana on kaikkea tätä vastaan. Meidän tulee voida tehdä parannus. Toki on ymmärrettävää, että voi olla vaikeaa elää yksin, on kaikenlaisia viettelyksiä ja kiusoja, ja ei Jumala ole luvannut vapauttaa meitä niistä. Mutta siitä huolimatta raamatun sana ei raukeet tyhjiin. Meillä ei voi olla mitään syytä, jolloin me puolustetaan syntiä. Toinen esimerkki voisi olla se, että sä jonkun verran pimitat tulojasi verottajalta. Ei sitäkään kukaan todennäköisesti huomaa sä teet pimeitä töitä tai et ilmoita kaikkia tuloja tai teet ylimääräisiä vähennyksiä, on monta tapaa varastaa verottajalta. Mutta kun Raamattu sanoo, että varkaat ei peri taivasten valtakuntaa. Se voi tuntua pieneltä asialta ja sä sanot, että hän sä keneltäkään ihmiseltä varasta ja toihan on yhteiskunnalta ja muutenkin en yhtään niin paljon varoja. Mutta kun Jeesus sanoo, että antakaa keisarille se mikä keisarin on ja Jumalalle se mikä Jumalan on, Jeesuksen käsky on siis, että maksakaa ne verot, jotka kuuluu keisarille. Tai se voi olla sun ihmissuhteissa semmoisia asioita, että sä pidät itseäsi parempana ja vähättelet muita. Ajattelet silleen, että kun seurakunnassa tietysti on monenlaisia ihmisiä, siellä on semmoisia, jotka voi paremmin, jotka pystyy käymään töissä ja ansaitsee hyvin, ja Jumala on siunannut heitä näin. Mutta siellä on myös semmoisia ihmisiä, jotka on perusturvan varassa erilaisilla päivärahoilla ja tuilla, ja tuntuu silleen, että tai sinusta voi tuntua siltä, että he on vain työvieroksia ja sellaisia, jotka ei halukkaan tehdä mitään. Ja sä katot heitä alaspäin, ehkä puhut pahaa ja vähättelet heitä. Mutta tiedätkö, että kun raamattu sanoo Matteus 55:22, siis vuorisaarnassa, näin. Mutta minä sanon teille, jokainen, joka vihastuu veljeensä, on ansainnut oikeuden tuomion. Ja joka sanoo veljelleen, sinä tyhjänpäiväinen, on ansainnut suuren neuvoston tuomion. Ja joka sanoo, sinä hullu, on ansainnut helvetin tulen. Raamatun mukaan meidän tulee kunnioittaa kaikkia ja rakastaa kaikkia, eikä pitää itteemme yhtään parempana kuin kukaan muu. Voi olla, että Jumala on antanut sulle terveyttä, Jumala on antanut sulle hyvinvointia, Jumala on antanut työpaikan. Ja voi olla, että sä oot joutunut tekemään, myös näkemään vaivaa sen eteen, että sä oot sen saanut. Mutta pohjimmiltaan se ei ole sinun ansiota. Voi paremminkin sanoa, että jos sä et olisi niin tehnyt, niin se on synti mutta se ei tee sinusta yhtään parempaa verrattuna noihin vähäisiin veljiin, jotka on seurakunnassa ja jotka ei ehkä siihen pysty. Hyvin tyypillinen asia, mikä, mihin monta kertaa minkä kuulee omin korvin ja johon varmaan myös joskus itse syyllistyy, on se, että puhuu pahaa ihmisistä. Mutta se on erittäin paha asia silloin, jos se on semmoinen jatkuva asia ja se tapahtuu ihmisten selän takana, niin että sä puhut toisille selän takana toisista pahaa. Kun Raamattu on käskenyt meitä siunaamaan ihmisiä ja puhumaan hyvää. Jos mä oon ymmärtänyt oikein, niin toi sana siunata, jos se käännettäisiin sen sanan alkuperäinen merkitys, on puhua toisista hyvää. Kääntäen se tarkoittaa, jos sä puhut ihmisistä pahaa, niin sä mollaat heitä ja tavallaan kiroat heitä. Jumala huomioi tämän kaiken, Sanoista meidät julistetaan vanhurskaaksi tai sanoista meidät tuomitaan. Ei voi olla niin, että sama lähde uhkuu niin kuin, katkeruutta tai pahuutta ja, ja raikasta vettä. Ei voi olla niin, että Jumalan ihminen toisaalta pulppua Jumalan pyhää henkeä ja puhuu toisista pahaa. Nämä on sellaisia asioita, että meidän tarvii tehdä parannus näistä tietysti synti asuu meitä kaikkia lähellä. Kaikki nämä esimerkit, jotka mä maininnut, me jokainen altistutaan näille kiusoille. Jokainen, kukaan ei varmaan ole varmaan täydellinen näistä mistään, mutta on eri asia elää niissä, kun tehdä todellinen parannus ja pyytää, että Jumala vapauttaa meidät. Raamattu sanoo, että jos me vaelletaan hengessä, niin me ei lihan himoa täytetä. Sen takia on äärettömän tärkeää, että me säilytetään tässä vilpitön mieli. Ja vaikka me seitsemästi langettaisiin, niin raamattu sanoo, että seitsemästi vanhurskas lankeaa, mutta seitsemästi hän myös nousee. Kysymys ei ole sun täydellisyydestä tai siitä, mitkä on sun lihan ominaisuudet. Nämä kaikki on niin persoonakohtaisia, riippuu osittain meidän menneisyydestä ja se, minkälaiseen, minkälaiseen kehoon Jumala on antanut meidän syntyä. Mitkä on ne meidän luontaiset ominaisuudet, mutta sitä me ei päästä mihinkään, että Jumala vaatii meidät kaikki tilille näistä asioista. Ja sen takia se vilpitön kilvottelu on ainut, mikä on Jumalan edessä oikein ja millä perusteella me voidaan luottaa häneen. Mä otan vielä viidennen esimerkin tästä. On ihmisiä, jotka lupaa paljon, mutta tekee vähän. Ja voi olla, että on tapana lupailla sitä tai tätä, mutta sä petät lupaukset. Muista se, että Jumalankin edessä, jos on Jumalalle lupaat, niin Jumalan edessä on oikein täyttää se lupaus, vaikka se olisi sinun omaksi tappioksesi. Mä oon pyrkinyt omassa elämässäni noudattaa sellaista periaatetta, että jos mä lupaan jonkun asian, niin mä pidän sen, vaikka se olisi minun omaksi tappiokseni. Mä oon huomannut, että Jumala siunaa, jos mä teen niin. Se on hyvä periaate. Jumala ei ole köyhä eikä kipeä. Jos me tehdään vilpittömästi hänen tahtonsa mukaan, niin hän tekee meistä rikkaita. Ja mä en nyt välttämättä tarkoita, että hän tekee ulkoisesti rikkaita, mutta sisäisesti rikkaita. Meillä on hyvä omatunto ja me tiedetään, että kerran iänkaikkisessa elämässä ja Jumalan tuomioistuimen edessä meitä ei tuomita näistä asioista. Meillä on puhdas omatunto, me ollaan vapaita sisäisesti ja meillä on hyvä mieli. Tämä on paljon arvokkaampi asia kuin tämän maailman rikkaudet. Nyt mä oon ottanut tässä asioita esiin, joilla meitä koetellaan, joiden eteen me joudutaan viimeisinä päivinä. Varmasti on jouduttu kautta aikaan, mutta tämä korostuu viimeisinä päivinä. Kohta luetaan Matteus, Matteuksen evankeliumi 24 tietty kohta, mutta ennen kuin mennään siihen, niin, niin äh, mä haluan painottaa sitä, että silloin kun nuo viimeiset päivät alkaa, niin tämmöiset elämän perusasiat pitäisi olla kunnossa. Eli pitäisi olla tehtynä parannus. Me ollaan todella heikkoja, jos me joudutaan noihin päiviin silloin, kun me ollaan vielä ilman todellista parannusta. Jos synti vallitsee meidän elämässä, jos meillä on erilaisia irtosuhteita ja kaikkea huonoa, ja, ja tämmöiset synnit aivan kuin sokaisee meidän silmät. Mutta noin viimeiset päivät tulevat, ja me ei voida sille mitään. Ne on jumalan säätämys ja jumalan tahto. Otetaan nyt Matteus 24, 3-14. Ja kun hän istui öljymäällä, tulivat opetuslapset erikseen hänen tykönsä ja sanoivat, sano meille, milloin se tapahtuu, ja mikä on sinun tulemuksesi ja maailman lopun merkki. Silloin Jeesus vastasi ja sanoi heille katsokaa, ettei kukaan teitä eksytä, sillä monta tulee minun nimessäni sanoen, minä olen Kristus ja heksyttävät he monta. Ja te saatte kuulla sotien melskettä ja sanomia sodista, katsokaa, ette te peljesty, sillä näin täytyy tapahtua, mutta tämä ei ole vielä loppu, sillä valtakunta nousee valtakuntaa vastaan ja nälän hätä ja maan eristyksiä tulee monin paikoin, mutta kaikki tämä on synnytystuskien alkua. Keskeytetään hetkeksi tähän kahdeksanteen jakeeseen ja jatketaan kohta tässä lisää. Eli, eli Jeesus ensin tuo esiin sen, että katsokaa, ettei kukaan teitä eksytä. Mä uskon siihen, että on tietysti monenlaisia eksytyksiä. Niitä on ollut kautta aikaan erilaisia. Mutta mä haluan ottaa tässä muutaman esimerkin nykyisistä eksytyksistä, joihin mä oon törmännyt tässä uskossa ollessa. On semmoinen oppi, että kerran pelastettu ja aina pelastettu. Henkilökohtaisesti mä pidän tätä varsin vaarallisena eksytyksenä sen takia, että siinä ajatellaan niin, että kun mä oon kerran vastaanottanut Kristuksen, niin teen mä sitten mitä hyvänsä, syntiä tai mitä muuta hyvänsä, niin mä automaattisesti pelastun mä en ota nyt raamatun kohtia, täällä on lukuisia raamatun kohtia, mä oon joskus puhunut tästä aiheesta aivan erikseen, mutta on lukuisia raamatun kohtia, jotka ei tue tällaista käsitystä. Raamattu sanoo, että, että se minkä Jeesus sanoo, niin hän sanoi, että kilvoitelkaa. Ja niin kuin me otettiin äsken toi Luukkaan evankeliumin 13. luvusta toi raamatun kohta, niin siinä sanottiin, että monet koettavat päästä sisälle taivasten valtakuntaan, mutta eivät voi, Eli ei ollut kysymys siitä, etteivätkö he olisi tunteneet Jeesusta. Siinä raamatun kohdassa mainittiin, että Jeesus opetti heidän kaduillaan ja he söi Jeesuksen kanssa. Mutta se ei ollut riittävästi. Ei ole riittävästi, että sä käyt seurakunnassa ja kuulut seurakuntaan, puhut Jeesuksesta. Matteuksen evankeliumissa sanotaan, että, että on ihmisiä, jotka tekee voimallisia tekoja Jeesuksen nimessä, mutta Jeesus joutuu lausumaan heille, että menkää pois minun edestäni, te laittomuuden tekijät. Ja laittomuus on synti raamatun mukaan. Eli ei riitä se, että sä kuulut seurakuntaan jolet elä parannuksessa. Ja nyt tämä oppi, kerran pelastettu, aina pelastettu, mahdollistaa sen, että sä älät synnissä. Sä voit ajatella erilaisissa ahdistuksissa ja kiusauksissa ja viettelyksissä, että sähän olet vastaanottanut Jeesuksen ja sulle riittää, että sä pääset sisälle taivasten valtakuntaan. Ei silloin niin merkitystä, saatko sä millaisen palkan. Sä ehkä tiedät korintolaiskirjasta raamatun kohdan, jossa sanotaan, että että on ihmisiä, jotka rakensi oliista, puusta ja erilaisista materiaalista, jotka palaa. Sen sijaan, että ne olisi rakentanut materiaalista, jotka ei pala kullasta ja hopeasta ja niin edelleen. Ja sitten he pelastuu ikään kuin tulen kautta. Se on kyllä totta, että ne ihmiset, jotka, joilla on perusta kunnossa ja Kristus on heidän Herra ja heidän syntien sovitus, he pelastuu aivan kuin tulen kautta. Mutta sitten on ihmisiä, joilla ei ole tätä perustustakaan, jotka on luopunut sisäisesti Jeesuksesta, joiden elämää synti hallitsee ja jotka ei koskaan pääsee sisälle todellisesti pelastukseen. Ja sen takia niin pidän tätä vaarallisena oppina, eli kerran pelastettu, aina pelastettu. Ja tämä on yksi niistä eksytyksistä, jotka hallitsee tässä maailmassa nykyään. Toinen vaarallinen oppio on, on menestystä teologia, joka lukaa, lupaa hegemoniaa, eli valta-asemaa uskoville politiikassa, taiteessa, tietysti seurakunnassa ja, ja siellä on erilaisia osa-alueita tässä maailmassa. Kun Raamattu sanoo niin, että teidät annetaan vaimaa, vaivaan ja teitä surmataan. Jeesus toisessa kohdassa sanoo, että löytäneekö hän uskoa, kun hän palaa maan päälle. Ei ole millään tavoin raamatullista eikä perusteltua ajatella, että Jeesus tulee kun Jeesus tulee toisen kerran tähän maailmaan, niin täällä olisi uskovaisten valta-asema. Se on juuri päinvastoin. Ja nyt tämä opin vaarallisuus on tietysti siinä, että Jumala toimii sanansa mukaan. Kun nämä vainot ja, ja, ahdistukset alkaa, niin kuinka käy näiden ihmisten, jotka usko siihen, että kaiken pitäisi tapahtua toistepäin? Eikö ole niin, että he rupeavat ajattelemaan, että ei se ollutkaan totta, mistä Raamattu puhuu, kun heille oli opetettu väärin ja he olivat omaksuneet väärän opin? Siinä on se vaara, että tämmöinen ihminen masentuu, menettää totaalisesti uskonsa ja luopuu uskosta toteamalla, että raamattu ei toteudu. Todellisuudessa raamattu toteutuu, mutta ikävä kyllä tämä menestysteologian oppi ei perustu raamattuun, vaikka he väittää niin. Kolmantena mä haluan ottaa tämän ä, halpa armo. Se tarkoittaa silloin sitä, että luvataan armoa, armosta kaikille synnit anteeksi, ilman todellista parannuksen tekoa. Tämä on hyvin tyypillinen. Ihmiset kyllä sanoo, että heillä on Jeesus ja heillä on heidän oma Jeesus ja he käy seurakunnassa ja he tekee sitä ja tätä. Mutta edelleen ollaan siinä, että jos me ei tehdä todellista parannusta, niin tämä eksyttää meidät. Me eletään siinä uskossa ja sitten meidän käy niin kuin tuossa Luukkaan evankeliumissa, että nämä ihmiset tulee kolkuttelee sinne ovelle ja sanoo, että Herra avaa meille. Ja Herra joutuu sanomaan, perheenissä joutuu sanomaan, että mä en tunne teitä. Menkää pois minun tyköäni. Ja se syy on se, että oli kuviteltu, että armo vaan sinänsä peittää synnit. Kyllä me tarvitaan armoa. Kyllä pelastus on yksin armosta uskon kautta, Raamattu sanoo. Mutta se on niille, jotka vastaanottaa sen ja tunnustaa syntinsä ja haluaa luopua siitä ja antaa Jeesuksen vapauttaa synnistä. Kun Raamattu sanoo, että synnin ei pidä meitä vallitsemaan, koska me ollaan armon alla. Se armo ja Jumalan voima vapauttaa meidät synninvallasta. Ei ole siis niin, että, että me panaan armo sen synnin päälle aivan kuin peitteeksi ja jatketaan synnissä. Nämä on niitä eksytyksiä, jotka vallitsee tässä maailmassa nykyään. On varmasti monta muutakin eksytystä, mutta joka tapauksessa Jeesus ensinnäkin varoittaa näistä asioista. Älkää antako kenenkään eksyttää itteenne. Eli se, mihin meidän pitäisi pureutua, on se raamatun sana, Jumalan sana, ja kiinnittää siihen huomio ja keskittyä siihen ja yli kaiken etsiä sitä. Pyytää, että Jumalan pyhä henki avaa tämän sanan. Hankkiutua semmoiseen seurakuntaan, missä on raitisopetus. Ja säilyttää lyhyet tilivälit Jumalan kanssa. Tämä on se kilvottelu, johon Jumala on meidät kutsunut. Jos me näin toimitaan, kaikessa omassa vaatimattomuudessa, puutteellisuudessa, niin me pelastutaan, koska me perustaan ainakin kunnossa. Ja sen mukaan, kun Jumala antaa voimaa ja rakentaa meitä, ja me vastaanotetaan hänen lupauksia ja suostutaan hänen teihinsä, ollaan samaa mieltä Jumalan kanssa ja annetaan hänen vapauttaa meidät, niin hän rakentaa myös meistä hengellisen huoneen ja hän antaa armusta meille palkan. Itse kullakin, sen mukaan, kun me on tehty hyvää tai pahaa tai oltu uskollisia Jumalalle toinen kohta, mikä luettiin täältä Matteuksen evankeliumista äsken, on, että te kuulette sanomia sodista ja luonnon mullistuksista. Niin mikä oli Jeesuksen käsky siinä? Älkää peljätkö. Mä oon kuullut, että Raamatussa on 365 kertaa tämä käsky tai kehotus. Älkää peljätkö. Tämä on semmoinen asia, että meillä ihmisillä voi tulla pelkoja monesta syystä. Jeesus sanoi sen monta kertaa opetuslapsille ja on ihan ymmärrettävää, että erilaisissa vainoissa tai esimerkiksi sodissa, niin kuin tässä Matteus 24 äsken luettiin, niin on ne pelottavia asioita. Jos tämä olisi meidän omasta voimasta kiinni tai omasta rohkeudesta, niin me ei pärjättäisi. Mutta silti Jeesus sanoi, että älkää peljätkö. Ja tämä on hirveän tärkeää, että pelko ei voi lamaannuttaa meidän elämää. Et mikään, mikä täällä kohtaa, niin se ei saisi sumentaa meidän uskoa tai katsetta Kristuksesta. Jeesus on oikeasti voittaja ja Raamattu sanoo, että hän antaa meille rakkauden, raittiuden ja rohkeuden hengen. Siis Jumalan hengessä me ollaan rohkeita. Me voidaan kohdata kaikki nämä mullistukset ja vaikeudet omassa elämässämme. Ja me voidaan myös luottaa siihen rohkeasti, että Jeesus pelastaa meidät. Hän on luvannut pelastaa ja hän on luvannut olla meidän kanssa maailman loppuun asti. Ja Jumala odottaa, että me luotetaan tähän lupaukseen rohkeasti. Ei luoteta omaan voimaan, ei omaan kykyyn, ei omaan vanhurskauteen tai mihinkään, mikä tulee meistä itsestämme. Vaan että kun me katsotaan häneen ja säilytetään tämä kilvotteleva asenne paitsi synnin suhteen, niin myös näiden pelkojen suhteen. Hän kasvattaa meistä ää, aseita itselleen. Ja lopulta meistä tulee pelottomia, kun me ollaan Hänessä. Mutta tämä kaikki käy sen koulun kautta ja sen kautta, että me opitaan ymmärtämään, että itsessämme me ei pystytä tähän. Mutta kun Kristuksen henki on meissä, niin kaiken minä voin äh, Hänessä, joka minua vahvistaa, sanoo Paavali. Eli kaiken mä voin Hänessä olla myös sotien ja luonnonmullistusten keskellä. Mä uskon, että nämä asiat niin ajaa meitä aivan kuin ö, sisään, koska Jeesus sanoo tässä, että, että tämä on vasta alkua. Tämä on synnytystuskien alkua, niin kuin hän sanoo täällä jakeessa kahdeksan. Mutta mä jatkan nyt tämän raama, raapatun kohdan Matteus 24 tuosta yhdeksännestä loppuun asti. Silloin teidät annetaan vaivaan ja teitä tapetaan ja te joudutte kaikkien kansojen vihattavaksi minun nimeni tähden. Ja silloin monet lankeavat pois ja he antavat toisensa alttiiksi ja vihaavat toinen toisiaan. Ja monta väärää profeettaa nousee ja eksyttävät monta. Ja sen tähden, että laittomuus pääsee valtaan, kylmenee useimpien rakkaus. Mutta joka vahvana pysyy loppuun asti, se pelastuu. Ja tämän valtakunnan evankeliumi pitää saarnattamaan kaikessa maailmassa todistuksiksi kaikille kansoille ja sitten tulee loppu. Mä hyppään vielä jakeeseen 21, 37 38 sillä silloin on oleva suuri ahdistus, jonka kaltaista ei ole ollut maailman alusta hamaan tähän asti eikä milloinkaan tule. Sillä niin kuin Noen päivinä, niin on ihmisen päivien ihmisen pojan tulemus oleva. Sillä niin kuin ihmiset olivat niinä päivinä ennen vedenpaisumusta, söivät ja joivat, naivat ja naittivat aina siihen päivään asti, jona Noo meni arkkiinsa. Eli raamattu sanoo aivan selvästi, että meidät annetaan pois, monet lankeavat pois, antavat toisensa alttiiksi ja vihaavat toinen toisiaan. Mä uskon, että kenellekään luonnolliselle ihmiselle, joka ei ole ollut vainottavana, niin se, että sä joudut vainottavaksi väkivallan uhan tai väkivallan kohteeksi tai vainon kohteeksi, niin se ensin järkyttää meidän mieltä. Ja mä uskon silleen, että, että nämä kaksi ensimmäistä asiaa, tämä eksytys tai nämä sanomat sodista ja luonnonmullistuksista, ne ajaa aivan kuin meitä sisään siihen, että se vaino voi lopulta kohdistua meihin itteemme. Jumala ymmärtää sen meidän inhimillisen luonteen ja koko meidän sielun rakenteen. Meitä ei ole luotu ensisijassa olemaan sodassa tai vainon kohteena. Ja me ei selvitä näistä asioista ilman Kristusta. Ja sen takia on äärettömän tärkeää, että silloin kun me kohdataan nämä päivät, jotka on edessä, niin meidän suhde Jumalaan olisi vahva ja terve ja raitis. On erittäin ikävä asia, jos me siinä vaiheessa yritetään tehdä hädissään parannusta jostain alkeellisista asioista, kun vaino kohdistuu meihin. Silloin on olemassa suuri riski, että me langetaan pois, me ei kestetäkään me ei ole tehty valmistuksia, eikä Jumala ole saanut rakentaa meitä eikä vahvistaa sitä varten, että me kohdattaisiin nämä vaikeat ajat. Ja jos me silloin langetaan pois, niin saattaa käydä niin, että meistä tuleekin Jeesuksen vihollisia. Pimeys valtaa meidät, ja me annetaan toiset uskovat peloissamme alttiiksi. Eikö vainossa ole usein kysymys siitä, että siellä on ilmiantajia ja sellaisia, jotka kertovat tuo ja tuon uskossa. Ja nämä ilmiantajat tekee sen tähden tämän, että he säästäisivät oman henkensä. He saattaa olla entisiä uskovia, jotka tunsi nämä uskovat. He tietää, ketkä on uskossa ja ketkä ei. Mutta sen takia, että heidän elämä, oma elämänsä on kärsinyt katastrofin, he on luopuneet Kristuksesta ja menettäneet pelastuksen. He yrittävät säästää oman elämänsä. Ja tämä on tietysti heidän kannalta ikävää, mutta me joudutaan tämmöiseen tilanteeseen ja me joudutaan kaikkien vihattavaksi. Sen takia, jotta meillä ei kävisi niin, että me langetaan pois ja annetaan toiset alttiiksi, meidän tulisi huolehtia siitä, että meidän elämä on kunnossa ja meillä on raitis ja terve suhde Jumalaan. Ilman Jeesusta me ei kestetä noissa vaikeuksissa. Sen lisäksi täällä sanotaan, että tulee monta väärää profeettaa ja heksyttävät monta. Se, että me tunnetaan Jumalan Jumala, niin siinä on ihan kaikkinen elämä. Ja Raamattu sanoi, että te eksytte, koska ette tunne kirjoituksia, ettekä Jumalan voimaa. Ihminen, joka ei ole tehnyt parannusta, ei voi tuntea sitä niin kuin se tulisi tuntea. Meissä ei voi olla Jumalan voima siinä mielessä, kun Raamattu puhuu, jos me ei ole tehty parannusta. Jumalan voima ei tule synnin päälle. Voi olla, että me ei myöskään edes ymmärretä raamattua ja me ollaan alttiita tälle eksytykselle. Voi olla, että nämä väärät profeetat kaappaa meidät ja me eksytään. Ja sen eksytyksen äh, loppu ei ole taivas. Mutta kaiken tämän jälkeen vielä laittomuus pääsee valtaan ja useimpien rakkaus kylmenee. Me ymmärretään semmoisessa tilanteessa, joka on hyvin anarkistinen, jossa erilaiset... Äh, pahuuden voimat ja pahuus kukoistaa, synti ja väkivalta ja vaino uskoviaan kohtaan, niin kun raamatun sanan mukaan meidän pitäisi säilyttää rakkaus. Meidän niissäkin oloissa tulisi rakastaa lähimmäistä niin kuin itseämme. Ja jos meillä ei ole suhde Jumalan kunnossa, eikä me eletä raittissa suhteessa, niin kuinka Jumalan rakkaus voisi olla meissä? Jeesus sanoo, että kuka rakastaa häntä, niin se on se, joka tekee hänen isänsä tahdon tai hänen tahdon. Jumalan kohtaamme me ilmaistaan rakkaus sillä, että me on tehty jo elämässämme ja tehdään Jumalan tahto. Ja kun Jumalan rakkaus on vuodatettu meihin, niin noissa oloissa se on ainut mahdollisuus rakastaa näitä lähimmäisiä. Jos meillä ei ole Jumalan rakkautta, niin me ei pystytä siihen. Meillä ei yksinkertaisesti on voimaa, ja silloin meidän se vähäinenkin rakkaus kylmenee. Siis laittomuus, ja kun synti pääsee valtaan, niin näin, näin, tapahtuu. Tässä kohdassa haluan vielä huomauttaa, että, että me ollaan usein hyvin voimakkaasti vaatimassa oikeudenmukaisuutta. Mutta evankeliumissa ei ole kysymys oikeudenmukaisuudesta, vaan rakkaus pyyteettömästä rakkaudesta ja rakkauden kautta vaikuttavasta uskosta. Eli kun laittomuus pääsee valtaan, oikeutta ei tapahdu maan päällä. Sehän on laittomuutta. Ja silloin, jos me pidetään omista oikeuksista kiinni ja aletaan vaatia niitä, niin me tullaan pettymään. Mutta ei Raamattu kehota näin tekemään. Raamattu sanoo, että meidän tulisi niissäkin tilanteissa rakastaa lähimmäistä, vaikka meille tehtäisiin väärin. Jeesus on paras esimerkki tässä. Hän teki hyvää, hän paransi sairaita, hän toi evankeliumin, hän saarnas ja, ja toi ihmiselle äh, sanoman Jumalan pelastuksesta. Niin tämän seurauksena hänet laitetaan ristille. Hänet häpäistään ja häntä moukaroidaan ja hänet surmataan ja kaikki nauraa hänelle. Ja tämä kaikki tapahtuu juuri noiden ihmisten tähden. Ei siinä ollut kysymys oikeudenmukaisuudesta. Kysymys oli rakkaudesta. Ja Jumala on kutsunut meidät kaikki tähän samaan. Ja sen takia, että, että laittomuus pääsee valtaa, kuitenkin useimpien rakkaus kylmenee ja siihen vaikuttaa nämä edellä mainitut syyt. Mä uskon siihen, että kaikki tämä, mitä täällä tapahtuu, niin tämä valmistaa meitä Jeesuksen toiseen tulemukseen. Me ymmärretään, että länsimaissa on eletty hyvää ja helppoa aikaa. Ihmisten usko on monta kertaa pensistynyt, se on pehmeä ja se on voimaton. Meiltä puuttuu ne raamatun alkuseurakunnan ihmeet ja merkit ja voimalliset asiat. Monta kertaa niin me ollaan maallisiin kiinni ja erilaisiin tämmöisiin asioihin. Ja nämä asettaa kysymyksen siihen, että ollaanko me valmis, kun Jeesus tulee toisen kerran. Se, että Jumala sallii kaikki nämä vaikeudet ja ahdistukset, kiusaukset, niin ne aivan kuin pakottaa meitä tekemään nämä valinnat niin selvästi, että me ollaan joko täysin valmiita Jeesuksen tulemukseen tai me ollaan lainkaan valmiita siihen. Eli se, että tämä tämmöinen pimeä aika kohtaa tätä maailmaa, se on itse asiassa niille jopa siunaus, jotka on vilpittömiä uskovia. Jumalan sana sanoo meille niin, että niin kuin on päiväsi, niin on voimasi. Jeesus on meidän kanssa maailman loppuun asti. Meidän ei pidä sitä ihmetellä, että maailma meitä vihaa. Se vihasi Jeesusta, se maailma aivan kuin ristiinnaulitsi Jeesuksen. Ja niin tulee tapahtumaan meille enemmän tai vähemmän. Sen takia niin meidän tulee, tulee siis säilyttää usko loppuun asti, niin kuin tuossa raamatun kohdassa sanottiin, että se, joka pysyy vahvana loppuun asti, se pelastuu. Kannattaa huomioida se, että tämä maailman meno, se tulee jatkumaan samanlaisena siihen asti, kunnes Jeesus tulee. Jeesushan viittaa täällä, sillä niin kuin ihmiset olivat Noan päivinä ennen vedenpaisumusta, söivät, joivat, naivat ja naittivat aina siihen päivään asti, kun Noa meni arkkiinsa ei mitään poikkeavaa siinä, paitsi se, että laittomuus ja vääryys oli vallannut sen maailman. Kaikki normaalit toiminnot jatkuu täällä ihan kuin mitään ei tapahtuisi. Mutta niin kuin tapahtui Noan päivinä, niin Jeesuskin tulee toisen kerran. Lopuksi otetaan Luukas 21, 34-36. Mutta pitäkää vaari itsestänne, ettei teidän sydämeenne raskauta päihtymys ja juoppous eikä elatuksen murheet, niin että se päivä yllättää teidät äkki arvaamatta. Niin kuin Paulan, sillä se on saavuttava kaikki, jotka koko maan päällä asuvat. Ja valvokaa siis, joka aika ja rukoilen, että saisitte voimaa paetakseen tätä kaikkea, mikä tuleva on, ja seisoaksenne ihmisen pojan edessä. Tämä raamatun kohta jo sinänsä kertoo oikeastaan kaiken se, mikä pitäisi olla tässä. Eli meidän tulee valvoa ja pyytää Jumalalta voimaa seistä hänen edessä. Tämä on myös voimakysymys tästä. Me ei pärjätä ilman Jeesusta. Kukaan ei selviä näistä ahdistuksista ilman Jeesusta. Mutta kukaan ei selviä myöskään, jos me ei pidetä itsestämme vaari, että meidän sydämemme raskauttaa päihtymystä tai, tai elatuksen murheet. Mä ymmärretään, että elatuksen murheet ja erilaiset asiat, niin ne vaanii meitä meidän luonnollinen tarve on, mutta ne ei saisi raskauttaa meitä niin, että se päivä ar yllättää meidät äkki arvaamatta. Tästä kaikesta huolimatta, niin meidän pitäisi keskittyä Jeesukseen, laittaa luottamus siihen, että hän hoitaa meidät, säilyttää lyhyet tilivälit ja pitää tämä kilvottelu voimassa ja valvoa joka päivä, Täällä sanotaan, valvokaa siis joka aika ja rukoilkaa, että saisitte voimaa paeteksenne tätä kaikkea, mikä tuleva on, ja seisoaksenne ihmisen pojan edessä. Eli tähän mä haluan päättää tämän raamattutunnin tällä kertaa. Eli valvokaa siis joka aika rukoillen. Tämä on se todellinen kilvottelu. Tämä on vilpittömän uskovan suhde Jumalaan. Ja jos me näin toimitaan, eikä luovuta, eikä väsytä, eikä jätetä hommaa kesken, niin me peritään iankaikkinen elämä. Se on niin varma, kun Raamattu sanoo, että ei ole mitään kadotustuomiota niille, jotka on Kristuksessa Jeesuksessa. Ja nyt sä voit tietysti kokea suurta puutteellisuutta. Sä oot voinut huomata, että sulla on tommosta ja tommosta syntiä. Ja alkaa pelottaa se, että miten meidän käy. Meidän käy hyvin, kun me luotetaan Kristukseen. Meidän käy hyvin, kun me tunnustetaan syntimme. Meidän käy hyvin, kun me kilvotellaan ja säilytetään suhde hänen kanssaan. Jeesus pelastaa meidät armosta uskon kautta. Se ei perustu meidän, minun tai sinun täydellisyyteen. Kyllä meissä vikoja löytyy ja me tehdään virheitä ja me langetaan syntiin. Mutta tänä päivänä on mahdollista tehdä parannus. Tänä päivänä on mahdollista huutaa Herraa nimeä avuksi. Ja Raamattu sanoo, että jokainen, joka niin tekee, pelastuu. Meillä on iänkaikkinen elämä Kristuksessa. Ja jos me ollaan ja pysytään hänessä ja, ja säilytetään suhde häneen, niin me pelastutaan Raamatun mukaan. Hän on siis se, joka pelastaa. Se ei jää siitä kiinni, että siellä jotenkin joku asia lipsahti tai joku jäi tunnustamatta. Jumalan armo kattaa kaiken tämän. Jeesus sovitti kaikki meidän synnit ja armosta uskon kautta me peritään iankaikkinen elämä. Amen.